Muna perse apina mun mieleni on. Jos paikkansa löytääks se kadoksissa on. Sitä jokainen joskus on rienannut taollaan. Eikä kukaan sitä koskaan ole ollut pahoillaan. Miksi en vaivaudun yrittämään ollenkaan? Kysyn vaan. Omat rinnannet suuret miehet, mitä suuremmat naisen. Aina syytökset minulle kovin samankaltaisen. Jos olenkin ollut joskus onnellinen, sen on kateuden vihreys pian peittänyt alleen. Jos rakkautta on, miksi en sitä saa? Kysyn vaan. Olen piiloutunut sisään joku noutollinen syyn. Vaan mikä ja minne sitä ulkoinen kysyy. Joskus hypötalamus iskee, kun tieto siinä ois. Sitten perääni huutaa, se on mennyt jo pois. Ihmissyyttäkö turhamaisuudeksi mulla? Kysyn vaan. Ihmisestäkö ihmisyys tulee vai ihmisenkö katoaa? Tieto hereillä on, sielu ihmisen vain hajoaa. Jospa maailman reunalla olisikin kaiteet, sen aivan varmasti todeksi kaiteen. Vaan maailma tuo mitä ihmettä kummaa. Kysyn vaan. Jos Jumala on, miksi en sitä näe? Minun elämä painaa jotain järeämpään. Jospa uskoisin itseeni Jumalaan. Sitten mieleni metsässä itseäni halaan. Miksi siltani suljetaan, oletetaan? Kysyn vaan. Näitä mietin minä vuotteni jokaisen sekunnin. Näitä mietin kun tutu kadonneet on näin sesongit. Namat ihmisen olevan mitä syö. Nielkää te nyt ulos, tenne minä nukun yön. Miksi tällaista vaivauduin ees pohtimaan?